No niin, tervetuloa Improholistien jouluimprot live-striimiin. Me ollaan tänään täällä Uittotuvalla ja meillä on kivoja pelejä teille tiedossa. Tässä vaiheessa voi ennakoidusti ja sinne kommenttikenttään kirjoitella erilaisia paikkoja, henkilöitä, tekemistä, tavoitteita, miksei jotain ongelmiakin. Ja minä näistä vielä muistuttelen tässä matkan varrella. Ja sitten jos siellä ei löydy vielä kommentteja tai kukaan ei ole kirjoittanut mitään, niin sitten meidän täällä muut improilijat huutaa sitten väleihin näitä speksejä näille impropeleille. Mutta tää on vähän tämmöinen uudenlainen runko, mitä me lähdetään tänään kokeilemaan ja toivottavasti tykkäätte. No niin, tervetuloa tänne Uittotuvalle. Mun elämää sarjan pariin. Tänäänhän on minun päivä. No, minä en tiedä, keitä te kaikki niinku ootte. Sinut minä olen nähnyt jossakin, mutta minä olen siis Jose ja tänään on minun päivä. Ja tänään juhlitaan minun elämää ja urotekoja. Minä en kaikkia tunne, niin ketäs meitä täällä on? Moi kaikki, mä oon Kati. Moi Kati. Moi, minä oon Sanna. Hei. Minä oon Jenna. Krista, moi. Heini. Niina, terve. Moi, mä oon Kristian ihan CH:lla. Ihan mahtavaa, että olette tullut tänne näin. Tosi. No totta kai. Mä vaan laitoin sattumanvaraisesti joillekin jonkun kutsun sitten tulemaan. Ja ihan kivalta porukalta vaikuttaa, että täällä nyt juhlitaan mun päivää ja pikkujoulu. Että minä metsästä kannoin tuon kuusenkin tänne näin, että pisti mun kummipojan kirveellä hakkaamaan sen sitten nurin. Että mukavaa kun olette tullut tänne. Meillä on hienoja juttuja täällä toivon mukaan sitten tiedossa. Olisiko jollakin tähän väliin sitten jotain minun elämään liittyvää sanottavaa? Jose, kun minä oon kuullut sen sun ensimmäiseltä levyltä sen kappaleen, niin minä haluaisin nyt sen esittää. Ja minä toivoisin, että minä saisin tähän sitten vierailevan artistin sitten fiittaamaan tätä sinun biisiä. Ja minä toivoisin, että Krista, me veistäis yhdessä tää. Ei! Joten ja me ei hirmu hyvin osata vielä kitaraa soittaa, niin voisit siihen säästää. No voinhan minä. Joo. Hei, mikä tämän kappaleen nimi on? No, tää on sitä ekalta levyltä, niin tää on se Silakkamarkkinat. Silakkamarkki. Joo. Ai se. Okei, no niin. Kiva juttu. Joo. Ihana kun pyysit Sanna minua, vitsi se ihana. No niin. Silakkamarkkinat, vitsi mua jännittää. Oletteko te valmiita? Joo, ollaan. Silakkaa vaan. Mun hengitys sen takia ehkä haisee. Kun mun sydän pakahtuu. Kun mun sydän pakahtuu. Kun mun sydän pakahtuu. Mä haluun lisää kalaa. Oi baby, tuu tänne halaa.
siis. Aivan. Tosi hieno versio. Joo, toi siis lähti siitä, kun mun tuli avioero ja musta tuntui, että mä tarviin elämään jotakin. Ja sit mä löysin silakan. Se on jotenkin ollut semmonen, anteeksi, että se antaa mulle lohtua synkkyyteen. Mutta kiitos tästä, tää oli tosi hieno. Mä toivon, että tästä tehdään sitten se joululevy. Että Ensi vuonna sitten voidaan tulla Sannan kanssa tekemään sun kanssa sitä. Hei, kyllä. Ostan. Kyllä, hei, kiitos tästä kovasti. No, vieläkö joku haluaa ylistää minun elämää jollakin tavalla, että minun päivähän tässä nyt kuitenkin on. No, kuule, kun te kaikki olette niin ujoja, niin jos minä sitten Eikä. tässä ihan niin kuin näin, että se oli viime vuonna siinä Agentti-elokuvassa. Agentti-elokuvassa ja siitä on tehty nyt uusi versio sitten. Kuvattu ihan tänä kuluneena kesänä, mikä oli tuossa puoli vuotta sitten, niin kuvattiin tämmönen Mission Impossible. Ja siinähän oli CH ja Jenna ja se sinä olit itse siinä tekemässä tätä elokuvaa ja haluaisin nähdä siitä nyt sen parhaan Kyllä, pätkän. minä voin vähän kertoa siitä. Tosiaan 3 improajaa on tässä pelissä. Meillä on täällä punainen mysteerikassi, jossa on 3 esinettä, jota pitää käyttää sitten tässä mahdottomassa tehtävässä ongelmanratkaisuun. Ja CH, sinä seuraat siellä chattia. Olisiko siellä meille jotain mehukasta globaalia ongelmaa, joka meidän agenttien täytyy ratkaista? Joo, siis kissan kakka on vallannut maailman. Kissan kakka on vallannut maailman ja meidän agenttien täytyy se selvittää näillä kyseisillä esineillä. Katsotaan miltä se näyttää. No CH, onko sä ottanut yhteyttä? Joo, tuo hetki sitten tuli puhelu just korvanappi Joselta ja se sanoi, että silloin kuulemme jotain asiaa meidän nyt niinku... Hei, Ota! kuuleeko Kuikka ja Näätä? Kuikka ja Näätä kopioi. Teille on agentit nyt erittäin tärkeä tehtävä. Globaali katastrofi uhkaa. Kissan kakka tulee ja valloittaa maailman. Olkaa hyvä. Minä olen jättänyt teille punaiseen säkkiin esineet, jolla te ratkaisette sen. Olkaa hyvä, ratkaiskaa tämä globaali ongelma. Okei. Mistä me voidaan lähteä aloittaa? Sä oot parempi. Mä oon sitä mieltä, että me lähdetään nyt sinne Kanervakujan alikulkutunneliin. Lähdetään Kanervakujan alikulkutunneliin. Siellä on nyt paljon katteja liikenteessä. Joo, okei. Me päästään sinne tällä. Meillä on Pyhän Jeesuksen voima, jolla me voidaan lentää sinne suoraan. Se tarvitsee ensin täältä käynnistysvoimasana. Totta. Lausun ne sanat. Kelvoton mies vetää ystävänsä mukaan, johdattaa hänetkin tuomion tielle. Okei. No niin. Sitten teleporttaan sinne. Okei, nyt me ollaan täällä Kanervakujan alikulkutunnilla. Aromi on melko kissan kakkainen. Hyi he. Tää on ihan täynnä! Niin muuten on, voi perse. Okei. Mitä me nyt tehdään? Nyt Me meidän ei päästä etenemään, tää on niinku valli täynnä kissan kakkaa. Joo, niin on, okei. Meidän pitää päästä tästä jotenkin ylitte. Hei, mä soitan Joselle. Piip piip, kuuleeko Jose? Piip piip, kuuleeko Jose? Kuulee, jo se kuulee, mikä Okei. hätänä. Meillä on vallillinen kissankakka, mitä me tehdään? Onko teillä mysteerikassissa esine, jolla voitte sen ratkaista ja ylittää Me kissan yritetään kakan? etsiä sieltä esine. Joo, Kitti. Pelastus. Kakan terminaattori! Kakan terminaattori! Jes, no niin. Terminois paska siitä. Paska vaakata. Tuoksukin paranee heti kun on Tule kakan terminaattori. perässä!
Minä seuraan sinua. Minä seuraan sinua. Noniin. Kuuletko sinä tuon äänen? Juuri niin. Missä se kuului? Kuuletko sinä tuon äänen? Ne piirittävät teitä. Mitä me teemme? Mitä me terminoi sitä paskaa? Mutta tämä ei toimi näihin kissoihin. Millä me hoidetaan ne kissat? Hei, täällä on vielä yksi juttu. Se on kissanminttua. Niin onkin. Oletko sinä ennen käyttänyt kissanminttua? Miten me nyt saamme se toimimaan, koska nyt se on meillä, ne tulee meitä kohti. Me nyt houkuttelemme niitä, kun meidän pitäisi saada ne just kauas meistä pois. Minä keksin. Onko sinulla vielä meidän porttikivi, teleportaatio, työ? On. Hyvä. No niin, nyt houkutellaan kaikki kissat tänne. Minä hävisin jo sen kohdan. Etsi äkkiä se kohtaa! Lausetta taito! Pelkäsit ketään siellä niissä ikin, että petit minua! Nyt me saatiin kaikki kissat tänne toimistolle. Ja koska kissat eivät voi tulla teleportoitessa, niin kaikki kissat ovat nyt jääneet limpoon. Mutta voitko ottaa yhteyttä nyt Joseen, Jose, että miltä se näyttää maailman kakkatilanne tällä hetkellä? Pip, hei, miltä se maailman kakkitilanne nyt näyttää? Agentit Kuikka ja Näätä. Tehtävä on suoritettu onnistuneesti. Kaikki kissat ovat nyt huumepäissään sekoilemassa aivan muualla kuin pitäisi. Onnea agentit, onnea! Ihana! Nyt me lähdetään lomalle. Nyt lähdettiin lomalle. Vau! Olipa se! Oli muuten hienoa. Aivan siis ihan käsittämätön. Miten te pystytte? Siis anteeksi, mutta mä olin ihan huikee tossa. Te olitte ihan ok, mutta mä olin ihan huikee. Siis, tiedätkö, tuli ihan kylmät väreet, kun mä kuulin mun oman äänen. Siis ihan käsittämätöntä. Ei tarvitse kuulla kuin se ääni vähän. Niin, nimenomaan. Vähän niinku Sami Kuronen. Niin täytyy sanoa kyllä niinku tuossa kuvauksissakin, niin se sun se ääni, niin se kyllä niinku häiritsi keskittymistä, koska se on vaan niin seisauttava ja niin semmonen. Se on niin seksikäs. Se on jotain semmoista, ei kellään toisella ole. Tai joku mikä on Niin. sitä enemmän niin vähän jotain samaa ehkä. Joo, voitais tämän jälkeen sitten lähteä porukalla saunomaan, niin minä voin esitellä itseäni vähän tarkemmin sitten teille kaikille. Joo. Mä luulen, että tässä kohtaa meno alkaa olla niin villi, että meidän pitää käydä nyt lyhyellä mainoskatkolla. Kyllä. Katsotaan, minkälaisia mainoksia sieltä tulee tällä kertaa. Hyvää iltaa! Kerro, mitä sinä olet tullut minulle kauppaamaan. Se on lehmä. Kiitos. Tiedätkö, tämä ratkaisee kaikki sinun ongelmasi. Siis voi vitsi, voiko sinä verrytellä? Totta kai! Testaa! Joo, minä laitan lehmän päähäni. Mä tunnen kuinka tää jalka lähtee. Tää jalka lähtee heti. Mä en ole käyttänyt sitä lehmää koskaan, vaikka mainostan sitä nyt sinulla. Niin ihan tämmönen tosi jäykkä. Joo. Ei onnistu mikään. Ja kato nyt, kun sä käytät sitä lehmää, niin... Kato, tää lehmä, tää vaan venyttää. Tää lehmä on ihan ihmeellinen. Ei, 14,90 kuukausi. Saanko mä joka kuukausi uuden lehmän? Joka kuukausi uusi lehmä. Siis verryttelevä lehmä. Onko sinulla ollut koskaan mitään ongelmia kehosi kanssa? Jos on, niin verryttelevä lehmä päähän ja kaikki ongelmat katoaa. Mainokset voivat sisältää tuotesijoittelua. Ai vitsi. On kyllä ollut ihan huikea ilta nyt kerta kaikkiaan. Musta on hienoa, että ylistätte minua ja minun tekoja tässä elämässä. Olisiko jollakin minulle sitten... Aina menee se. Ei kun me yhdessä, kato, tähän. Joo.
Hyvä. Mä kapinen tästä, niin sä voit nyt kiristää. Takas Jose. Joo. Mennäänpäs hieman taaksepäin. Eikä. Joo. Vuoteen 2008. Elää. Mitä tapahtui sinun elämässäsi? Avioero. Niinpä. Mitä sen jälkeen riisi sinut vei? Se vei sinut napapiin! Päästään katsoa tallenteena. Tää vuoden 2008 jakso, missä sä olit mukana Herra X:nä. Ai ihan mahtavaa. On. No katsotaan sitten pätkä siitä. Minä menen vähäksi aikaa tonne noin, niin voitte valmistautua. Kyllä. Yes. Ja totta kai meidän tässä ripi muodostaa, tässä on meidän neiti A Moi! ja neiti B Hei. ja neiti C. Sitten Herra X:lle tuoli. Joo, ja Herra X:n tuoli sitten sijoitellaan tänne. Ja nyt neiti Aalla, niin hän on ollut puhelinmyyjänä. Ja hänellä on ollut sellainen niin kuin, rakastavainen puhelinmyyjä ääni. Selvästi, että yritän nyt muistaa tämä ja tuoda sitä sinun rakkautta puhelinmyyntiin ja puhelinmyyjänä olemiseen ja semmoiseen puhelinmyyjyyteen. Kyllä. Ja täältä chatista kun mä näitä otan, siis sinä olet asiantuntija. Sun olemuksesta huokuu asiantuntijuus lauantai-makkaraan kohtaan. Sä oot niinku lauantai-makkaran niinku asiantuntija kaikkein korkeammalla tasolla ja sä osaat muun muassa, sun erityistaito on vastata kysymykseen, miksi vain lauantailla on oma makkara. No niin. Ja sitten sun tämmönen ominaisuus on se, että sä oot ollut nuorisorikollinen. Sä oot ollut nuorisorikollinen siitä saakka, kun sä oot ollut nuori. Okei. Ja kerratko sillä tavalla pelin ideaa sinne yleisölle, eli nyt kun Herra X Jose saapuu paikalle, niin hänen tulee kysymyksien avulla saada selville nämä meidän erikoispiirteet tai meidän aiheet, mitä tässä äsken Christian meille antoi. No niin. Sitten Herra X sisään. Moi! Moi! Minä tiedän, että sinä olet tullut tänne kaikessa tarmossa keräämään itsellesi uutta ja ylvästä parisuhdetta. Kyllä, se on tarkoitus. Jes, hyvä! Herra mies. Kyllä. No niin, mitä sinä haluaisit kysyä meidän neiti Aalta? Neiti Aalta. Jos minä kysyn kuitenkin kaikilta. Aha. Haluaisin kysyä tämmöstä. Hyvät ehdokkaat, olette te sitten naisia, miehiä tai eläimiä, niin mikä on sinun lempiruoka? Neiti A. Oikeastaanhan minun pitäisi kysyä, että mikä on sinun lempiruokasi ja miten sinun päiväsi on mennyt. Oikein poliittinen ja ympäripyöreä ja täydellinen vastaus. Neiti B. Kyllähän se on sellainen ihana HK-sininen kiukaalla lämmitettynä. HK sininen kiukaalla lämmitettynä. Kielikuvia. Ja neiti C. No kuule, jos olisit kysynyt tuon saman kysymyksen 15 vuotta sitten, niin olisi saattanut sanoa, että näkki, leipä ja vesi. Mutta kai se on ruokavalio vähän parantunut niistä ajoista. Okei. Tässä on niin kuin menneisyyden havina. No sitten, mikäs olisi meidän seuraava kysymys? Ensinnäkin tämä vaikuttaa siis tosi hyvältä nämä kaikki ehdokkaat. Musta tuntuu, että mä oon jo pikkusen rakastunut kaikki omalla tavallaan. Ja mä haluaisin kysyä tämmöstä, että jos sun pitäisi viedä mut unelmatreffeille, niin minkälaiset ne olis? No jos minä aloitan, niin
siis puhelinlinjayhteydet täytyy olla aina kunnossa. Ja jos ne ei ole kunnossa, niin sit pitää katsella ja kilpailuttaa, että kaikki on varmasti kunnossa. Eli se, että sun pitää olla hyvin tavoitettavissa. Ja mä haluan pitää huolen siitä, että kaikki on tavoitettavissa. Eli tässä on tällaista niin kuin vapautta ja liberaalisuutta selvästi havaittavissa. No entäs sitten neiti B? No kyllähän me mentäisiin tuonne Tampereelle ja meidän 2 järjestetylle yksityiselle kierrokselle tuonne Tapolan tehtaalle. Aikamoista tuommoista perisuomalaista käytännettä. No sitten neiti C. Mahdollisimman kauas täältä. Mahdollisimman kauas tää. Ehkä aikaisemmin olisin tyytynyt johonkin Rantakylän ostari tai joku, mutta Olisiko se... Okay. Far away, far away. Far away. Nobody's there. No niin. Siis hän haluaisi kaksinkeskeistä aikaa. Vain sinä ja neiti C. Kuulostaa aika helpolta. Kyllä kuulostaa. Minun kupeet on ihan tulessa. Minä halusin vielä yhden kysymyksen kysyä näitä ihanilta ehdokkailta. No niin. Minkälainen sinä oot aamuisin? Heti herättyäsi. Neiti A. Halo, nyt pätkii. Siis mitä? Ei kuulu hyvin. Mitä? Neiti A ei oikein kuulu. Eli toistaisitko vielä kysymyksen? Minkälainen olet heti herättyäsi aamulla? No niin. Siis minä olen todella pirteä ja ärsyttävä. Pirteä ja ärsyttävä. Aivan niin kuin unelmien vain. Ja sitten neiti B. No minähän olen aina yhtä sileä ja hyvän tuoksuinen kuin lauantai-makkara. Ahaa. Se ei jätä enää mitään arvailuiden varaa. Ja neiti C. No siis nykyään mulla on tosi paljon aikaa aamuisin, että aikaisemmin meni aika paljon aamut kaikissa bisneksissä ja tälleen, mutta tosi silleen rennosti ja Chill. huonoja lääkkeet ja muut. No niin, chillin meininki siellä. Okei. Kyllä, tämä vaikuttaa nyt ihan selkeältä jutulta. Minkäslainen meillä on? Kerro. No aloitetaan nyt siitä, että minä en ehkä vaihtoehto C, että hän vaikuttaa joltain tämmöiseltä rikolliselta mafioosolta, joka on ilmeisesti ehkä joskus vankilassakin istunut, että vaikka mä kuinka rakastan tuhmia tyttöjä, mutta toi on liian tuhmaa. Että sen takia mä en nyt ehkä välttämättä... Niin tämmönen nuorisorikollinen ei nyt maistunut tällä kertaa. Ei maistunut. Mä tykkään vanhemmasta tammasta enemmän. Neiti C, pahoittelen, mutta sinua ei valittu. Ja tämä vaihtoehto A, vaikka mä miten rakastan puhelinmyyjiä, niin se jotenkin, mä en ehkä halua, että se alkaa heti rakastelun jälkeen kauppaamaan mulle ehkäisyvälineitä tai jotakin, niin parempi jättää välistä. Kyllä olisi mun kautta saanut liittyä tosi edullisesti, jos oltais yhdessä. Varmasti, mutta minun valintani on neiti B. Minä uskon, että hän on tämä Mervi Tapola. Matti Nykäsen entinen vaimo. Vaikutti niin, tai ehkä hänessä on vähän tämmöistä Pate Mustajärven vivahdetta myös vähän, mutta neiti B, minä valitsen sinut. Sait itsellesi tällaisen ikuisen makkara-asiantuntijan. Makkara! Neiti B hän on siis suomalaisen lauantai-makkaran asiantuntija. Hän tietää kaiken. Hän on parasta laatuaan A-luokan lauantai-makkaraa. Nyt tämä makkara alkaa kyllä vähän nyt jo kypsentyä. Kyllä minnekö me päästään matkalle? Nyt kun sinä olet valinnut neiti B:n, niin tehän pääsette matkalle napapiirille ja teitä odottaa sauna! Sauna! Ja kiukaalle makkaraa! Kyllä! Kiukaalle makkara! Onneksi olkoon! Olihan se ihan huikee. Huikea ja se romanssi. Niin
saitko sinä sitä unelmien vaivon? Joo, meillä Mervin kanssa tosiaan kyllä se siis loppuunsa aika pitkään, että se tuli pitkä viikonloppu. Meillä se rakkaus suorastaan paloi, niin kuin on kuullut Roihualasta rakkaudesta laulettavan, niin se oli semmoista, mutta tää oli kuitenkin mulle tosi iso kokemus ja se tavallaan antoi mulle suuntaa elämään. Ja mä yritin hakea sinne, tai olen hakenut 23 kertaa uudestaan, mutta ne ei jostain syystä enää halua mua siihen. Mulla on nykyään se Tinderi sit on puhelimessa ollut, niin kyllä sieltä on löytänyt seuraa, mutta sitä sydänkäpystä ei kuitenkaan vielä oo. Mutta olihan tää hieno muistella, siitä on niin pitkä aika. Merville terkkuja Tampereelle! Merville! Kyllä! No niin, mitäs sitten? Julistetaanko minun elämää vielä muutoinkin? Mut siis tää napakymppihän ei ollut ainut tosi TV, missä Jose on nähty. Totta muuten. Muistatteko? Elekkee nyt! Joo. Se on ihan totta. Joo. Mikä se on? Kaikki muistaa. Joo. 2014, eikö ollut? Joo, niin oli. Niin oli. Selviytyjät! Selviytyvät, joo! Se olikin hurja kokemus, että minulla itsellä ei rohkeus riittänyt siihen itse lähteä. Minä palkkasin mulle stunttinäyttelijän siihen. Matti Mäkikotka, hän minun puolesta sit meni esittämään minua sinne. Ja se meni ihan hienosti. Mutta Selviytyjät pelissä me tarvitaan 3 improajaa lavalle. Ja Selviytyjät peliin me tarvitaan, satutko Kristian näkee kommenteissa jotakin paikkaa? Joo, siellä oli Sudenkuoppa-niminen paikka haluttu nähdä. Sudenkuoppa, mitä se tarkoittaa? Te olette Sudenkuopassa. Oliko siellä jotain tekemistä tai joku tavoite? Joo, poronhoito. Elikkä te olette Sudenkuopassa hoitamassa poroja. Ja Selviytyjät peli menee sillä tekniikalla, että me nähdään nyt 3 henkilön lyhyt kohtaus poronhoidosta Sudenkuopassa. Ja tämän kohtauksen nähtyämme yksi pelaajista sitten tiputetaan pois, jolloin sama kohtaus tehdään pelkästään 2 näyttelijällä ja viimeisellä kierroksella on vain yksi henkilö tekemässä 3 ihmisen rooleja. Nyt katsotaan siis pätkä Sudenkuopasta, jossa hoidetaan poroja. Olkaa hyvä. Missähän ne meidän porot on? Tässähän tää on, etkö näe? Totta, niin joo, siinä on se meidän poro, okei. Minä harjaan tämän nyt hyväksi. Okei. Liisa, hei, osaatko tehdä toi jotain? No minä tässä näitä heiniä tuon sille, että... Joo. Mä oon katsoa se Josen stuntti, niin mä en oikein tiedä mistään mitään. No syötä sitä poroa nyt. Tuosta otat heiniä ja alat lappoa vaan sen turpaa. Tää on kyllä tää Sudenkuoppa aikamoinen paikka. No sanois mulle, miten me päästään täältä ikinä pois? No kun se poro kasvaa tarpeeksi suureksi, niin sitten me päästään kaikki kiipeämällä sitä poroa pitkin niin pois. Sinähän voisit jatkossa jo kokeilla sitä kiipeämistä. Ai tuohon poron päälle. No, poron avulla kai tänne pääsee. Niin, tulisikohan sille jossain vaiheessa se punainen nenä? No niin, lähteekö se lentoon? Ei vielä. Ei, tää poro ei lennä. Minä otan sille valjaa tästä. No niin, minä pidinkin sitä Harjaksistakin. No niin, nyt. Jos isket sitä Isketä tahtia ja raivolla. Joo. No niin. Ei tästä tule helvettiäkään. Ei tää onnistunut. Ei, poro vaan kakkas alle. Voi vittu. Ja nyt täällä haisee. Mä helvetin pahalle. Miten me päästään pois täältä Sudenkuopasta? No en tiedä. Hei, mutta... Joku tiputti tänne. Köyden. Miksi kukaan tiputtaisi meille? No en tiedä, mutta sieltä se tuli alalle. Joo! Minä tulen sinun selkeä ja tulee. Sinäkin. Niin. Kiitos, siinä oli ensimmäinen kierros. Ja nyt me tiputetaan yksi pelaajista pois.
Tässä on pieni viive. Viive on tosiaan tämän Facebookin välillä, joten näyttelijät tulkaa tänne takaisin. Ja improajista, kuka tippuu tästä pelistä? Krista. Sinut on äänestetty. Krista. Hei. Näkemiin. Have fun! Sanna ja Kristian siis tekee tismalleen tuo saman kohtauksen 2 henkilön voimin. Olkaa hyvät. Tässä olisi nyt tätä heinää kyllä. Mitä sä teet? Suin tätä poroa tietysti. Ei me kyllä mitenkään päästä täältä sudenkuopasta pois. Mä oon osestunti, mä en oikein tiedä mitään. No, syötä sinä nyt sille sitä Ai niin, heinää heinää kuitenkin. Minä voisin yrittää nousta tuon poron selkään, jos pääsis sillä sinne. Joo, käännyhän siihen, niin lähtee. No niin, minä isketään tahtia. Raippa. Täältä! Minä laitan sille kuitenkin ne valjat Joo, ekana. laita ne valjat, joo. Minä en oikein tiedä vielä mistään mitään, mä oon vasta osestunti. Ei tää tällä Eikö tavalla lähtee? toimi, ei. Vittu, nyt se on kakkos olla. Tää on hirveä haju. Ei me päästä mitenkään pois täältä sudenkuopasta. Köysi. Kiipeästi. Kiivetä. Köyttä piti. Minä tuun sinun selkään tähän näin kanssa. Ja minä tuun kanssa tähän näin. No niin, kiitos. Ja sitten viimeinen kierros lähtee käyntiin. Sanna ja Kristian, kumpi tippuu pelistä pois? Kristian. Kristian, hei, kiitos. Kristian. Heippa. Sanna siis tekee 3 henkilön kohtauksen yksin. Ole hyvä. Minä en tiedä mitä, minä oon vaan Joseva näyttelijä. En minä tiedä mitä pitää tehdä. Sudenkuopassa täällä on kyllä tosi huono olla, ei me päästä mitenkään pois. Mitä sinä teet? No minä nyt vaan tässä tätä porua suin. Ei tämä tällä tavalla. No voitko sinä nyt esimerkiksi niinku syöttää tälle porolle heinää? Niin, syötä sinä nyt sitä heinää. No okei. Selvä. Miten me päästäis tästä pois? No hei, tuota poroa pitkin, jos kiipeämällä minä yritän. No yritä vaan toki, ole hyvä vaan tästä näin. No, hei, minä annan sinulle valjaat siihen, niin... Ja yksi vaan seisoo tässä tällä. No en minä tiedä, mitä pitää tehdä. Tästä näin valjaat. No niin, hyvä. No niin, ja nyt kokeile. Ei tää toimi tällä tavalla. Mitä me nyt tehdään? En tiedä, nyt se pasko alle, se on kauhea haju. No niin on. No ei me päästä ikinä täältä sudenkuopasta pois. No ei niin. Köysi. Kiivetään siitä. Joo, kiipeä sinä. Joo, minä lähden kiipeämään. No minä tuun tässä perässä kyllä kanssa. Joo, minä tuun kanssa. Joo, se oli tosi hurjaa siellä sudenkuopassa olla, mutta tommosen ihmeen kaupalla, mä en tiedä kuka sen köyden sinne sitten heitti, mutta päästiin pois. Mä valitettavasti en voittanut sitä selviytyjäpeliä, mutta olihan se nyt huikea kokemus. Varmasti. Että kiitos. Jotenkin otit tätä esille. Musta on hienoa muistella sitä, että mä selviydyn mistä tahansa, kun mä selviydyin sitten tuostakin. Tänään meillä on pikku yllätysohjelma. Mitä? Kyllä. Kati ja Jenna, te puhuitte mulle tuossa terassilla, että teillä olisi mulle laulu. Eikä. Mä en tiedä vielä mikä se on, mutta kun sanoitte, että et halua kaikille vielä paljastaa, niin... Oliko siellä... Joo, siis sehän on laulu kaupunkisodasta Tallinnassa. Joo, sehän on mun ensimmäiseltä levyltä myöskin, sen silakkakappaleen lisäksi kaupunkisota Tallinnassa. Ja minä voin myös teitä tässä... Joo, kiitti kun me ei vielä hallita tätä kitaraa ihan. Joo, minä vähän tässä näin Kiitos, että te esitätte tämän kappaleen. On. Ja sehän meni näin. Laiva irtoaa laiturista. Jäähyväiset Helsingille.
Meitä odottaa uusi maa. Joten tervehdys Tallinnalle. Meren takana se jo siintää. Näen vanhan kaupungin muurit. Siellä minua jo odotetaan. Ja pääsen pelaamaan kaupunkisotaa. Kaupunkisotaa, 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 pelaamaan kaupunkisotaa. Heitän olalle varustekassin. Oh, wow! Tosi. Siis, Aina Joo. olen halunnut suorita esittää. Ihan sanaa. en mä tiedä. Kiva kun pilasitte mun kappaleen. Siis jotenkin vaan sellainen niinku uskomatonta, että miksi te teette? Mä ajattelin, että se on... No kun en mä tiedä minkä kappaleen ne esittää, mutta perhana... Ai tää on joku pyhä kappale. Tää on pyhä kappale, tää kertoo mun sielun lapsesta Tallinnassa. No, me nyt ajateltiin kunnioittaa sinun uralle. Me luultiin, että niinku tällä versiolla me niinku vaan niinku tehtiin sille kunniaa. Joo, mä ajattelin, että se olisi ollut joku räppi. Hei Jose, siis nyt, että ei jäisi paha maku suuhun, niin näytä meille se räppi. Joo! Näytäpä Näytä nyt itse. se räppi. Enää itse sit! No niin, iskekää tahtiin. No iske sä ite. Jes, se menee näin. Nuorena päivänä lähdin Tallinnaan. Tallinnassa katsoin nuoria naisia, aivan samanlaisia. Sitten ne alkoi mulle haistaa. Minä sanon tässä, sulle maistaa minun hyvää olutta. Minä lähden kaupunkisodille, älä tuu mun torille, koska kaupunkisota odottaa. Minä ammun pyssyllä miestä, katson seuraa tiestä. Mies huutaa mulle, älä rupea mulle aukomaan päätä. Kato tätä säätä, kaunis päivä kaupunkisodalle. Hei, mennäänkö kodalle? Joo, ei se kuitenkaan ole vaikeampaa. Ensi kerralla sinne. En mä tiedä. Mennäänkö eteenpäin? Joo, mä luulen tässä välissä, mä käyn hengittelemässä vähän tuossa ulkona, niin käydään mainoskatkolla sitten taas ja palataan Joo, lyhyen katkon jälkeen taas asiaan. Ja mäkin käyn tuolla. No niin. Tällä mainoskatkolla te löydätte elämänne rakkauden. Minä olen tosiaan pitkän aikaa miettinyt, että kuinka minä saisin rakkautta itselleni. Ja mä hain kirjeessä tällaisen paperin. Tämä paperi on ollut hyvin läheinen siinä, kun mä oon purkanut tunteitani sille, ja nyt mä haluaisin jakaa tämän koko Suomen kansalle. Eli tilaamalla tällaisen paperin, se on tämmönen monikäyttöinen, tilaamalla tällaisen paperin tuolta Sanoma Oyj:n puhdistamo-pisteeltä, niin sä voit löytää onnen. Ja nyt mulla on täällä studiossa mun hyvä ystävä, joka on myös löytänyt onnen. Ja ole hyvä, kerro miten tämä minun sinulle antama paperi muutti sinun elämää. Ennen minun elämäni oli tylsää ja yritin etsiä rakkautta Rantakylästä ja Lieksasta, mutta en löytänyt. Eräänä päivänä kuitenkin kävellessäni varjomaille löysin maasta tällaisen. Totesin, kiva kun löysin sen. Ja sitten minä avasin sen. Ja eteeni avautui aivan uusi maailma. Panda 100, supersuklaa paperikeino. Tätä hierotaan siis tällä lailla kainaloihin. Näin. Se levittää mukavaa jouluista suklaan tuoksua. Jollekin saattaa tulla isoäiti mieleen tästä ja se houkuttelee naaraita paikalle.
Katsokaapas näin. Ja nyt minä olen taas onnellinen. Vaan 599 tänään. Lähdetäänpäs meille, Maara, tätä tietä. Lauantai-iltana Vitosella TV-shopin parhaat palat 9. Check it out. Tää on ollut ihan siis kertakaikkisen hieno ilta teidän kanssa. Ja anteeksi tää äskeisestä räyhäämisestä. Ei mitään. Se siis vähän kävi tunteisiin. Ja Tää päivä on kaikille tunteita. joo, lähtee taas miettimään asiaa, niin pistää vihaksi. Joo, tää on ollut aikamoista vuoristorataa tätä tunteiden kanssa. Välillä itkettää, siitä naurattaa, mutta onhan tää ollut ihan huikea. Mun elämä on mahtavaa, maailman paras ihminen. Että, kyllä. Että toivottavasti tekin voitte joskus tuntea tällä tavalla. Aika pitkä matka, mutta niin. Me yritetään. Loppua kohti tässä tosiaan sitten mennään. Mutta jos jollakin on jotain minulle vielä tähän väliin jotain ylistystä, niin totta kai kuulen ihan mielelläni sitten. Ei tarvi ylistää minua. Vähän kehu minua. No kuule, me halutaan nyt koska me tiedetään, mitkä on sun lemppariohjelmia. Joo. Niin me halutaan nyt sulle sitten tarjota hetki näiden ohjelmien parissa. Eikä. Parhaita paloja näistä ohjelmista. Nämä on ohjelmia, joissa sinä olet ollut joko tuottamassa, ohjaamassa tai itse näyttelemässä. Jollain tavalla sinä olet koskettanut näissä sarjoissa tai eri ohjelmissa, mitä täällä nyt tuleekaan. Niin sinulla on jälki sinne jätetty. Joo. Mitäs ohjelmia? No ensin me halutaan niin kuin näyttää sulle, kuinka sä oot päähenkilönä temppareissa, mitkä on tehty kaurismäkeläiseen tyyliin. Tempparit kaurismäkeläiseen Ja tyyliin. sä oot se The Uros. Sä oot ollut siellä se. Olen. Kyllä. Ja sitten seuraavaksi meillä on semmonen sun lapsuudesta tuttu lempiohjelma. Se oli Ninja Warriors. Sä katsoit sitä aina niin tunteella ja se oli niinku sun sellainen. Ja Isoäidin kanssa katsottiin ja kissa myös katsoi. kyllä. Ja Ja sitten sun elämän kohokohta. Kun sä erotit siitä sun vaimosta silloin kauan sitten, niin me tehtiin dokumentti Ex-onnelliset teistä kahdesta. Ja siinä sä sitten pääsit purkamaan sun omia tunteita sen sun entisen vaimon kanssa. minä ehkä otan sitten tämän kaukosäätimen ja lähden katsomaan. Siellä oli Temptation Island, Ninja Warriors ja Ex-onnelliset dokumentti. Minäpä siirryn tuohon telkkari eteen, niin katsotaanpa näistä sitten pätkiä. Aloitettaisiin nyt ihan ensinnäkin vaikka niistä temppareista. Tempparit kaurismäkeläiset. Mä tiedän, että se Mutta minä olen tämän paikan uros. Minä olen Jose. Voi vitsit. Milloin meillä on treffit? Ei tämmöstä jaksa kyllä nyt katsoa. Minä haluan nähdä sitä Ninja Warriorsia välillä. No niin, ja sitten meillä tulee seuraava kilpailija tuolta suoraan Pihtiputalta. Sehän on Teresa Kikkersson. No niin, Teresa, kerropas, minkälainen treeni on nyt takana? Siis 4 vuotta on erämaassa vaan ollut ja kuule hiekkasäkkejä kannellut ja uinut siellä hiekassa ja Kyllä, keho ihan ja fiilis. Kyllä se näkee ulospäin. Ketä sulla on tukijoukoissa tänään täällä radan varrella? Ei kiinnosta. Ex-onnelliset dokumentti, miltä se näyttää? Niin, älä nyt viitti. Sitten ties
tiesit, että se tulee käymään tällä. No tiesin. Mutta kun se lupasi niin paljon. Se sanoi, että mennään kattoo Temptation Islandia sinne kuvauksiin ja se lupasi mulle tehdä laulunkin. Ei Siis, mä oon nähnyt noita sun entisiä miehiä ja oikeesti tää oli pahin, mitä siellä voit valita. Siis, Oli se Ninja Warriors parempi, katsottava mieluummin sitä. No niin, ja siellä mennään pitkospuita pitkin tällä hetkellä. Alhaalla on jyrkkä vesivalli. Hän pääsee, ja ennätysajassa hän menee nippulalle. Siellä hän veivaa. Pääseekö hän Geijon yli ajassa? Nyt hän sukeltaa. Temptation Island! Hase. Haistele mua. Ninja Warriors! No niin, ja viimeinen kohtalon seinä odottaa siinä Teresaa, kuinka tässä käy kohtalon seinällä. Pääseekö hän kiipeämään? Enää 5 sekuntia parhaaseen aikaan, mutta riittääkö Teresan voimat? Onnelliset! No siis tosi kiva, että tässä kämpässä on nyt se seinä tässä näännikkäästi. Ja sitten minä voin niinku käydä hänen luonaan niinku joka päivä silleen. Hän voi tulla minun luokse ihan milloin vaan. Siis tämmöiset talot, niinku, missä liikkuvia seiniä koko ajan. Mitä sitä nykyaikaa? Mitä mieltä itse on siitä? No siitä se on niinku tosi jees, että se tulee käymään silloin kun hänelle sopii. Varmaan on. Hei! Mitä mieltä se on tästä teidän niinku kämppäratkaisusta? No siis mun mielestä tää sopii ihan hyvin. Mä oon vähän tämmönen yksinkertainen, mutta en mä tiedä miksi toi... Ninja Warriors! Ja nyt enää viimeinen askel ja sumutorvea painava. Ja Teresa on maalissa ja tämän vuoden Ninja Warriors! Tempparit! Ninja Warriors! Teresa, miltä nyt tuntuu? Onnelliset! Minä olen raskaana. Saatana! Mitä mä voin? Hei, me muutetaan kans tähän taloon. Joo, raskaana! Ninja Warrior! Tässä on tämä pokaali, Teresa, sinulle. Ja on omistettu minun äidilleni. Äiti, I love you. No katsotaan se tempparit vielä, miten se meni. Mitä meinaat sanoa Sami Kuroselle? Mä sanon, että se maistui jumalautiselta. Se jäätelö. Se jäätelö. Kyllä. Se viimeiseen asti veivattu jäätelö. Lähdetään iltanuotiolle. Lähdetään. Tule jo sen matkaan. Orjani. Joo, eiköhän tämä riitä. Telkkari kiinni. Siis musta on ihan uskomaton. Miten te osasitte valita kaikki nuo? Sä oot nyt kerennyt olla tosi monessa mukana. Ei oo. No, Miten sun aika edes riittää? ei riitäkään. Sen takia mulla on siis ihan katastrofaalisen suuri tämmönen burnoutti menossa. Ja mä oon siis tosi ahdistunut ja masentunut kaikesta. Menetkö seuraavaksi Dr. Piliin sitten myöhemmin, joskus ensi vuonna, tai ne vois auttaa? En mä sais tätä paljastaa, mutta tammikuussa tulee jakso siitä. Siis sä oot ihan, sä jaksat aina yllättää. Kyllä, kaikesta saatiin. Joo, siellä mä kerron mun tästä ajan puutteesta ja sen tuomasta niin kuin, ahdistuksesta ja tämmöisestä. Ja sit mä tästä mun narsismista puhun ja tästä mun Ihan hyvä. liioittelusta itserakkaudesta. Niin, Mä vaan rakastan itteni niin Jumala. Siis niin paljon. Tosi hyvä. Hei, me ollaan sun tukena. Joo. Aina. Kiitos, tää on ollut ihan huikea ilta, mutta musta olisi mukava vielä teidän kanssa tähän loppuun vetästä tämmönen yhteislaulu. Joo. Ja oisko meillä siellä sitten kommenteissa sitä hyvää kappaletta, sitä... Lauluaihe. Mikä se lauluaihe olikaan, mistä meidän piti tänään Huussitalkoot. Huussitalkoot. Minä voin noustapa seisomaan. Joo. Huussitalkoot. Minä lähden tästä soittamaan. Voin aloittaa itse kertosäkeellä ja sitten mennään säkeistö, kertosäkeistö,
säkeistö, kiertosäkeistö ja niin edespäin. Ja uusitalkoot ja minä vähän tässä Muistuttelen, miten se biisi meni. joo, tämähän on ihan tuttu, me kaikki osataan ne sanat, että me harjoiteltiin tätä tosi paljon. Voitte laulaa mukana. Joo, kyllä. Siellä kotikatsomossa kaikki laulaa sitten mukana, että sanotukset tulee näkymään sitten. Tekstitys on siinä. Tekstitys on sitten siellä teidän päässä. Kuuntelette. No niin, sehän menee näin. Uusitalkoot. Talkoisiin tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin tahdon mennä nyt. Meidän mökillä uusi hajos. Sen katto viime lauantaina yhtäkkiä lahos. Hiiret oli syönyt sieltä olleet. Ei kestänyt enää heidän korret. Uusiin talkoisiin tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Siellä oli naapurista Ville, ja mä sanoin sille, nyt ruvetaan tekee uutta kattoa tähän, tää ei jää tähän. Meidän täytyy saada uusi kuusi tänä kesänä. Yes! Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Tänä kesänä me saatiin valmiiksi. Mä lupasin Villelle kinkkuun. Joulukinkkua me annoin sille, kun me tehtiin meidän uusi talkoon. Ville, oi Ville. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Meidän uusi on niin hieno. Taidan kohta muuttaa sinne. Jos iskee hätä, on apu lähellä. Maalaa seinäkin valmiiksi ruskeeks. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Ja kaikki laulaa! Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Minne? Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Siis minne? Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Uusiin talkoisiin mä tahdon mennä nyt. Kiitos kaikille, että tulitte mun elämään mukaan, rakkaat vieraat. Ja hyvä kotiyleisö siellä ruudun toisella puolen. Me olimme Impro Holistit. Kiitos, että katsoitte ja osallistuitte. Toivottavasti nautitte. Ja tuolla meidän takana näkyy meidän hieno tommonen banderolli. Melkoisen hirveä porukka. Seuratkaa meitä Facebookissa, Instagramissa. Meillä on myös YouTube-kanava, minne laitetaan sitten tämäkin striimi sitten jälkeenpäin nähtäväksi. Siellä on pari muutakin meidän keikkoja ja videota meidän harjoituksista. Kiitos! Kiitos!